äänen toistossa on jotain häiriöitä, mutta kyllä tämä tästä vielä lähtee. Siunattua sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Terveisiä Turun syyspäiviltä ja terveisiä myöskin seurakunnan aikaisemmalta pastoripariskunnalta, eli Tommilta ja Annukalta. Täällä on tullut sekä puheissa että myös lauluissa esille lähimmäisyys, ja se sopii tähän minun saarnaani hyvin. Tänään puhun teille aiheesta, josta ette ehkä koskaan aikaisemmin ole kuulleet puhuttavan, ettekä tämän jälkeen enää kuule. En ole itsekään siitä ikinä puhunut, mutta ajattelin, että nyt kun aloitan työni täällä Harjavallassa, tämä aihe sopisi siihen alkuun, koska en vielä kaikkia teitä edes tunne. Voisin otsikoida saarnani kahdella sanalla. Tervehtikää toisianne. Tervehtikää toisianne. Heti kärkeen tahdon sanoa, että minä en puhu tästä aiheesta sen tähden, että tämä olisi joku ongelma täällä Harjavallan helluntaiseurakunnassa. Täällä te tervehditte toisianne luontevasti. Täällä on rakkauden ja hyväksymisen ilmapiiri. Haluan kuitenkin puhua tästä sen takia, että Jumalan sana käsittelee paljon tätä aihetta. Ja se liittyy läheisesti meidän ihmisyyteemme ja meidän uskon elämäämme. Ja luen teille heti alkuun tässä oikein sokeraavan Raamatun jakeen. Roomalaiskirjeen 16. luku ja 16. jae Jeesuksen nimessä. Tervehtikää toisianne pyhällä suunannolla. Kaikki Kristuksen seurakunnat tervehtivät teitä. Palaamme tämän jakeen sisältöön varmaan sitten myöhäisemmässä vaiheessa. Tervehtiminen on ihmisten välinen ele, joka välittää huomioimista ja toisen olemassaolon tunnustamista. Tervehtiminen kuuluu ihmisyyteen. Se on niin kuin osa meidän identiteettiämme. Tervehtiminen tunnetaan kaikissa kulttuureissa, kaikissa maanosissa ja kaikissa maissa. Kaikkialla ihmiset tervehtivät toisiansa. Se on niin kuin sisään rakennettu meihin. Jos joku ei tervehdi toista, häntä saatetaan pitää vähän kummallisena. Oletko koskaan miettinyt, mistä tämä tervehtiminen on oikein saanut alkunsa? Minäpä vien teidät nyt kauas historiaan, aina sinne paratiisin päiviin saakka. Mietitään hetki tilannetta, jossa maailma on ikään kuin valmis. Joskus sanotaan, että mikäs kiire tässä on valmiissa maailmassa. No tuona hetkenä maailma oli melkein valmis, mutta siitä puuttui sen keskeinen asukas, eli ihminen. Jumala loi maan tomusta Aadamin ja puhalsi häneen elämän hengen. Ensimmäiset kasvot, jotka Aadam näki, olivat Jumalan kasvot. Mitähän tuossa hetkessä oikein tapahtui? Mahtoiko Jumala tervehtiä Aadamia ja sanoi, että terve, sinun nimesi on Aadam. Tervetuloa paratiisiin, minun luomaani maailmaan. Minä olen Elohim, sinun luojasi. Entäpä sitten, kun Aadamin kylkiluosta luotiin Eeva? Oletko ikinä miettinyt, mitä tapahtui, kun nämä kaksi kohtasivat toisensa siellä paratiisin kauneudessa? Kenties he tervehtivät toisiaan ja kysyivät, kuka sinä olet? Ja siitä alkoi sitten se yhteiselämä. Ja mitä tapahtui silloin, kun Jumala illan viileydessä laskeutui paratiisiin ja seurusteli ihmisten kanssa? Tervehtivätkö he toisiansa? Ja aloittivat pienen rupatteluhetken. Minä luulen, että tämä tervehtiminen on laitettu meidän DNAhamme jo kauan sitten. Eivätkä ainoastaan ihmiset tervehdi toisiaan. Myöskin eläimet
tervehtivät toisia. Oletko ikinä vannut merkille tätä? Katso, miten kaksi koiraa kohtaa toisensa. Hännät heiluvat, ne pyörivät ympyrää, tutustuvat toisiinsa. Kissat voivat nuolla toisiaan, haistella toisiaan. Delfiinit puhaltelevat kuplia, jopa muurahaiset tunnustelevat toisiaan tuntosarvillaan. Ja eläimet saattavat tervehtiä ihmistäkin. Meillä oli minun lapsuuskodissani paljon eläimiä. Meillä oli paljon kissoja. Jos kaikki pennut lasketaan yhteen, niitä piti välillä tietysti lopettaa, lukumäärä nousee varmaan toiselle sadalle. Minulla oli myöskin kissa, jonka nimi oli Putti. Putti. Se oli leikkaamaton kolli, joka teki viikon reissuja ja palasi sitten enemmän tai vähemmän rähjääntyneenä kotiin. Monta kertaa minä katselin, kuinka se kissa tulee sieltä tien mutkasta 100 metrin päästä. Minä aloin kuulla sen mauruamisen. Minä menin istuvaan asentoon, ojesin käteni tällä tavalla ja huusin sitä nimeltä. Ja vauhti vain kiihtyi, kun se lähti lähestymään. Ja sitten, kun se tuli minun luokseni, niin voi sitä puskemista, se oli sen tervehdys. Samalla tavalla meidän koiramme, kun jostain tulin kotiin, se juoksi minua vastaan ja melkein hyppäsi minun jalkaani vasten, että se suorastaan sattui. Se oli sen koiran tervehdys. Kyllä eläimet voivat tervehtiä ihmisiä. Tämä tervehtiminen on aika ihmeellinen asia. Minulla on sellainen tapa, että niissä kokouksissa, joissa itse olen vastuussa, minä olen tuossa ovella. Minä kättelen ja minä toivotan tervetulleeksi. Ja olen vielä niin vanhakantainen, että käytän tällaista nuorena oppimani tervehdystä Jumalan rauhaa. Jos joku ei halua tulla tervehdytyksi, kannattaa tulla täsmällisesti, koska noin 5 vaille minä siirryn tuolta ovelta tänne penkkiin. Haluan kuitenkin tervehtiä teitä kaikkia. Ja jos joskus tulee sellainen tilanne, että minä en huomaa jotakin tervehtiä, minä voin sanoa teille, että en tee sitä tarkoituksella. Minä en jätä ketään tarkoituksella tervehtimättä. Jos me kohtaamme jossain kaupassa ja minä en tunnista sinua, se johtuu vain siitä, että olen kasvosokea tai sitten siitä, että olen ajatuksissani, mutta en jätä ketään tervehtimättä. Minulla ei tällä hetkellä tässä maailmassa ole yhtään ainutta sellaista ihmistä, jota en voisi tervehtiä. Kaikkien kanssa ei ole mennyt kovin hyvin, on tullut ongelmia, mutta pystyn tervehtimään kaikkia. Haluan tervehtiä, ja vaikka en aina kättelisikään, niin yritän ainakin nyökätä. Älköön kukaan, jota en kättele, kuvitelko, että tekisin sen jotenkin tarkoituksellisesti, tai että se, jota en kättele, olisi vähempi arvoinen. Ei missään tapauksessa. Te olette kaikki yhtä tärkeitä ja yhtä arvokkaita. Meillä ihmisillä on monenlaisia tervehdystapoja. Täällä Suomessa me käytämme tosiaan tätä kättelyä. Joskus me halaamme. Me voimme nyökätä tai sitten suusanallisesti tervehtiä toisiamme. Brittein saarilla on sellainen tapa, että kun ensimmäistä kertaa tavataan, niin kätellään ja sen jälkeen nyökätään. Italiassa harjoitetaan poskisuudelmia. Poskisuudelmat eivät muuten ole mitään varsinaisia suudelmia, vaan siinä laitetaan poski poskea vasten. Siinä ei ole mitään seksuaalista eikä mitään erottista. Se on tervehdys. Afrikassa on hyvin pitkät tervehdysrituaalit, joissa kysellään kuulumisia moneen kertaan ja sitten mennään asiaan. Etelä-Amerikassa vähän paremmat ystävät saattavat tervehtiä toisiaan ensin kättelemällä, sitten halaamalla ja lopuksi vaihtamalla poskisuudelmia. Aasiassa on toinen käytäntö. Japanissa, Koreassa ja myöskin Kiinassa pidetään jopa loukkaavana, jos mennään fyysisesti koskettamaan toista ihmistä. Siellä nyökätään. Ja jos korealainen katsoo, että tuosta ihmisestä ei ole minulle mitään hyötyä, voi olla, että hän ei tervehdi ollenkaan. Ja täytyy kyllä sanoa, että tällaista käytäntöä näkee Suomessakin jonkun verran ja valitettavasti jopa uskovien keskuudessa. Jos tuosta ihmisestä ei ole minulle mitään hyötyä, ei minun kannata sitä tervehtiä. Tervehtimisen idea, tervehtimisen suuri idea on se,
että me sillä tavalla huomioimme toisen ihmisen. Me osoitamme arvostusta toiselle ihmiselle. Me osoitamme kunnioitusta ja välittämistä. Ja me tunnustamme toisen ihmisen olemassaolon ja arvon. Tervehdys on hyvin tärkeä asia, ja siksi Raamattu puhuu siitä paljon. Meillä suomalaisilla on sellainen tapa joskus, että me tervehtimättä jättämällä haluamme osoittaa vähän niin kuin mieltämme jollekin. Oletko koskaan kokenut tällaista? No sinä et varmaan ole, mutta minä olen kokenut useita kertoja. Joku ihminen ei halua huomioida minua eikä vastaa tervehdykseeni. Minun isälläni, vaikka ei siihen aikaan ollut edes uskova, elämänsä loppupuolella hän sitten tuonkin ratkaisun teki, oli sellainen käytäntö, jonka hän minulle joskus lapsena ollessani paljasti. Hänellä oli ystäviä, hänellä oli tuttuja ja hänellä oli puolituttuja. Hänellä oli myöskin vanhoja kavereita, joiden kanssa hän ei aina välttämättä tullut kauhean hyvin toimeen sen tähden, että isän sydän veti oikealle ja näiden joidenkin kavereiden sydän veti vasemmalle. Tuli tilanteita, joissa he halusivat näyttää mieltään, eivätkä tervehtineet isääni. Isäni sanoi, että minulla on sellainen tapa, että kun tällaisia ihmisiä tulee vastaan, niin minä tervehdin heitä, mutta en jää katsomaan, tervehtivätkö he takaisin. En suo heille sitä iloa, että he saisivat näyttää, että minäpä muuten en tervehdikään sinua, tervehdi sinä vain. Me suomalaiset emme ole kauhean hyviä tervehtijöitä. Minäkään en ole mikään tervehtimisen esimerkki. Minä olen tällainen ulkonaisesti karun näköinen, mutta minulla on, jos ei nyt ihan lämmin sydän, niin kuitenkin jotakin sinne päin. Suurissa kaupungeissa, isoissa kerrostaloissa, seinänaapuritkaan eivät välttämättä tervehdi toisiaan. Vuosikymmeniä voi mennä, eivätkä koskaan tervehdi toisiaan, puhumattakaan, että vaihtaisivat ajatuksia. Näin voi tapahtua myöskin jossain ihan omakotitalo naapurustossa. Ihmiset eivät jostain syystä halua, että heitä tervehditään. Joskus on myöskin tällaista pakkotervehtimistä. Armeija on hyvä esimerkki siitä. Muistan, kuinka olin kirjurina ja oli pimeä talvinen aamu. Minua vastaan tuli polkupyörällä joku mies. Minä pähkäilin hetken mielessäni, kun ei voinut mitään arvomerkkejä tunnistaa, kun ei niitä silloin ollut talvitakkien kauluksissa, että onkohan tämä nyt sitten upseeri vai onkohan tämä toimiupseeri. Ja minä ajattelin, että antaa olla, minä menen menojani. Vihainen karjaisu kuului perästä. Olin jättänyt tervehtimättä ylempiarvoista. Armeijassa oli pakko tervehtiä ylempiarvoista. Erässä sairaalassa, ei kovin kaukana täältä, sairaalan johtaja antoi määräyksen, että kaikkien henkilökuntaan kuuluvien täytyy tervehtiä toisiaan. Henkilökunta nauroi, ei toimi meillä. Mutta tiedättekö mitä? Tänään, vaikka se johtaja on ollut jo vuosia ja vuosia eläkkeellä, siinä sairaalassa henkilökuntaan kuuluvat tervehtivät toisiansa. Se on niin yksinkertaista. Mutta joskus meille suomalaisille tavattoman hankalaa. Meitä vähän nolostuttaa tervehtiä jotakin hiukan vieraampaa ihmistä. Kun me kohtaamme ihmisiä tuolla lenkkipolulla tai jossain hammaslääkärin vastaanotolla, on ihan fiksua nyökätä kevyesti. Täällä on nyt jokin projekti. Vanhassa testamentissa puhutaan aika paljon näistä tervehdyksistä. Se osoittaa sen, että tervehdyksillä oli merkitystä. Esimerkiksi Mooseksen ensimmäisen kirjan luvussa 43 kerrotaan, kuinka Joosef tervehtii veljensä. Hän on Egyptin faaraon kakkosmies, hänen veljensä eivät vielä tunne häntä, ja siellä menneisyydessä siellä oli vähän niin kuin ollut jotain vaikeuksia, se oli melkoinen tilanne. Hän kohtaa Egyptin suurvisiirinä veljet, jotka myivät hänet Egyptiin. Mutta se, että hän tervehti heitä, osoittaa, että se oli tärkeä asia, se oli tärkeä tilanne. Ja me löydämme monia muitakin Raamatun kohtia, joissa ihmiset
tervehtivät toisiaan. Itämailla näissä tervehdyksissä oli paljon merkitystä. Kyllähän Jeesus erässä yhteydessä sanoi, että kun te lähdette evankeliumia saarnaamaan, älkää tervehtikö ketään tiellä. Se on muuten aika erikoinen Raamatun kohta. En ole koskaan vielä pystynyt täysin itselleni selvittämään, että mistä siinä on kysymys. Miksi Jeesus sanoi, että älkää tervehtikö ketään tiellä? Eikö se ole epäkohteliasta? Sanotaan, että no itämaiset tervehdykset ovat pitkiä ja aikaa vieviä rituaaleja, joten Jeesus priorisoi asioita ja sanoi, että älkää jääkö tällaisiin tervehdyksiin, vaan menkää ja viekää evankeliumia. Mutta ei sekään selitys ole täysin tyydyttänyt minun sieluani. Kukaan ei ole sitä selittämässä, joten se jää eräänlaiseksi arvoitukseksi. Se oli vähän samanlainen tilanne kuin siellä vanhassa testamentissa, jossa Elisa sanoi Gehasille, että mene herättämään kuolleista sen suunemilaisen lesken poika ja muista. Älä tervehdi ketään tiellä, jos joku tervehtii sinua, älä vastaa. Tiedätkö, että enkelitkin tervehtivät? Muistatko, mitä enkeli sanoi Marialle tullessaan hänen tykönsä? Terve armoitettu, Herra olkoon sinun kanssasi. Eikö ole hyvä tervehdys? Sinä voit tervehtiä toista ihmistäkin näillä sanoilla. Terve armoitettu, Herra olkoon sinun kanssasi. Enkelitkin tervehtivät. Tähän vanha testamentilliseen tervehdykseen liittyy tällainen ajatus rauhasta. Hebreaksi sanotaan shalom. Se on ajatus rauhasta. Muistan, kuinka eräs lähetyssaarnaaja, joka työskenteli joskus muun muassa Israelissa, kerran puheessaan sanoi, että juutalaisetkin, vaikka eivät ole kristittyjä, eivätkä tunne Jeesusta, tervehtivät toisiaan iloisesti sanomalla shalom. He eivät ole edes uskossa, mutta he sanovat shalom. Minua vähän huvitti se, kuvitteliko hän, että juutalaiset ovat omaksuneet sen tervehdyksen suomalaisilta helluntailaisilta, jotka myöskin joskus sanovat shalom. Eikö se ole sentään toisinpäin, että kyllä me olemme omaksuneet juutalaisilta sen shalom-tervehdyksen. Se on hyvä tervehdys. Ja muista, että se ei pidä sisällään vain ajatusta rauhasta. Se on kaikkinaista hyvinvointia, kaikkinaista eheyttä, terveyttä, siunausta, lepoa, rauhaa, hyvyyttä. Kun sinä sanot toiselle ihmiselle shalom, niin sinä itse asiassa toivotat hänelle Jumalan parasta. Se on tärkeä sana ja kyllä meidän on helluntailaisenakin ihan hyvä käyttää tuota sanaa. Shalom, shalom alehem. Tai niin kuin arabit hekin käyttävät tällaista muotoa salam aleikum. Raamatun kreikan kielessä se on eirene hymin, eli rauha teille. Oletko koskaan ajatellut, että kun me kättelemme toisiamme, se itse asiassa on osoitus siitä, että minulla ei ole aseita kädessäni. Minulla ei ole aseita kädessäni. Minun käteni on avoin. Minä voin tarttua sinun käteesi, ei ole aseita. Minun käteni ei ole nyrkissä, se on auki. Tällä on suuri symbolinen merkitys. Ja kun me lähestymme toisiamme, tervehdimme toisiamme, niin eikö ole hyvä, jos me tervehdimme ilman aseita. Ilman katkeruutta, ilman anteeksi antamattomuutta. Tervehdimme toisiamme. Uudessa testamentissa kerrotaan myöskin näistä tervehdyksistä hyvin paljon. Paavali lähetti usein seurakunnalle tervehdyksen. Täällä roomalaiskirjan 16. luvussa, josta luimme tuon katkelman, on monia tervehdyksiä. Minäkin lähetin teille tervehdyksen teidän edelliseltä pastoripariskunnaltanne. Ja tiedättekö, saarnakin on tervehdys. Saarna on tervehdys. Jos minä määrittelisin saarnan, minä määrittelisin sen
terveisiä Jeesuksen sydämeltä. Minä toivon, että saarnat voisivat olla terveisiä Jeesuksen sydämeltä. Me emme tarkkaan tiedä, miten uskovat tervehtivät toisiaan alkuseurakunnan aikoina, mutta todennäköisesti he käyttivät tätä sanaa rauha. He käyttivät sitä pyhää suudelmaa, josta me luimme. Se ei sovi meidän kulttuuriimme. Meidän ei tarvitse käyttää sitä. Me emme ole Lähi-idän ihmisiä. Me voimme käteillä, me voimme nyökätä, me voimme halata, me voimme suusanallisesti tervehtiä toisiamme. Ei meidän tarvitse omaksua tällaista pyhää suunantoa. Se kuuluu meidän kulttuurimme yhtä vähän kuin jalkojen pesu. Mehän kuljemme kaikki kesät, talvet, kengät jalassa. Ei tarvitse pestä jalkoja. Meillä helluntailaisilla on hyvin kauan ollut käytössä tervehdyssanat Jumalan rauhaa. Joskus tästä pidettiin tosi tarkasti kiinni. Muistan, kuinka eräs vanhimmistoveli hiljattain uskoon tultuani piti aloituspuhetta kokouksessa ja sanoi, että meidän tulisi tervehtiä toisiamme sanomalla Jumalan rauhaa. Jotkut sanovat vain rauhaa. Ja silloin mietti, että onko sitä Jumalan rauhaa. Ja minä olisin tietysti siihen voinut sanoa, että älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä. Näin tarkkoja joskus oltu, piti tervehtiä sillä Jumalan rauhalla. Nykyään tilanteet ovat tietysti toisenlaiset. Se on ollut meille sellainen eräänlainen tunnussana. Muistatteko Tuomarien kirjan luvusta 12, kuinka Jeftan päivinä alettiin erotella efraimilaisia, jotka olivat vihollisia? Millä tavalla se erottelu tehtiin? Se tehtiin tunnussanan avulla. Piti osata sanoa shippolet, joka tarkoittaa tähkää. Efraimilaiset eivät tähän pystyneet. He sanoivat shippolet. Hebrean kielessähän on oikeastaan kai 4 S-kirjainta, ja tämä sin-kirjain voidaan lausua suomalaisittain tai sitten suhauttamalla. Jos et osaa suhauttaa, paljastit, että olet efraimilainen, ja sinut tapettiin. Samaa systeemiä käytettiin myöskin Suomen vapaussodassa. Venäläisiä eroteltiin puna-armeijasta. Siinä käytettiin tunnussana, tiedättekö mikä se oli? Yksi. Venäläinen ei osannut sanoa yksi, koska hänen kielessään ei ole näitä äänteitä. Hän sanoi juksi. Selvä peli. Ja toinen sana, jota käytettiin myöhemmin Suomen sodissa erottelemaan suomalaisia venäläisistä, oli höyryjyrä. Osaatko sinä sanoa höyryjyrä? Ja silläkin tavalla pystyttiin sitten ihmiset erottelemaan toisistaan, ja muitakin vastaavia tapauksia löytyy maailman historiasta. Ihmisiä on eroteltu tunnussanan avulla. Ja meillähän oli tämä tunnussana Jumalan rauhaa. Jos meidän kokoukseemme tuli ihminen ja häntä tervehdittiin Jumalan rauhalla, eikä hän vastannut samoilla sanoilla, saatettiin päätellä, että hetkinen, nyt tilaisuutemme tuli joku, joka ei ole uskossa. Ja tämä saattoi toki johtaa siihen vuosikymmeniä sitten, että myöhemmin kokouksen loppuosassa tuo henkilö ehkä joutui jonkinlaisten käännytysyritysten kohteeksi. Me voimme kyllä pakottaa ihmisen polvilleen, mutta emme voi pakottaa häntä taivasten valtakuntaan. Tällä kolikolla oli tietysti 2 puolta. Saattoi tapahtua vahinkoja. Voi olla, että joku ei enää koskaan tullut meidän tilaisuuksimme, mutta ehkä siellä oli myöskin sellaisia etsijöitä, jotka eivät oikein niin kuin osanneet ilmaista haluaan tulla Jeesuksen tykö, ja heille tämä käytäntö oli hyvä. Heitä saatiin johtaa Jumalan valtakuntaan. Tämä toimi niin kuin molempiin suuntiin. Mutta tällaista tunnussanaa meille joskus käytettiin, ja nykyään siitä on tietysti paljolti luovuttu. Minä tervehdin, olen sen verran konservatiivinen monta kertaa sanomalla Jumalan rauhaa, mutta ihan yhtä hyvin voin sanoa terve tai hyvää päivää tai mitä muuta tahansa. Pääasia, että siinä tervehdyksessä on niin kuin sydämellisyyttä ja lämpöä ja ystävällisyyttä. Että minä vain sano, että moro moro ja jatkan matkaani, vaan että minä tervehdin, osoitan, hei sinä olet arvokas ihminen, minä välitän sinusta ja Jeesus.
välittää sinusta. Kyllä me voimme täällä tervehtiä, millä tavalla me tahdomme, kunhan emme tervehdi sillä tavalla kuin porilaiset tervehtivät. Millä tavalla porilaiset tervehtivät? No esimerkiksi näin. Kato Koistinen, vieläkö sääkin elät? Se ei ole hyvä tervehdys täällä. Meidän on hyvä tervehtiä toinen toisiamme, toivottaa toisille, vaikka sitä Jumalan rauhaa. Täytyy sanoa, että onhan siinä tervehdyksessä sellaista syvää sisältöä. Minä en tiedä, kuka sen on meille helluntailaisille kehittänyt, mutta kai se Raamatusta tulee, koska Raamatussa monta kertaa toivotetaan rauhaa. Ja Jeesus sanoi opetuslapsille ylösnousemuksensa jälkeen, että rauha teille. No kyllähän toisaalta sanoi myöskin eräässä evankeliumissa, että terve teille. Että ei sekään huono sana ole. Molemmissa varmaan tulee sellainen niin kuin hyvinvoinnin ja siunauksen ja elämän rikkauden läsnäolo esiin. Lestadiolaiset tervehtivät, Jouni taisi siitä jotain mainitakin, vaikkei aihettani tiennytkään, että Jumalan terve. Sekin on hyvä tervehdys. Ja rukoilevaiset joskus täällä Länsi-Suomessa kai tervehtivät toisiaan sanomalla, että hyvää päivää, ja toinen vastasi, että Jumala antakoon, tai niin kuin täällä murteellisesti sanotaan, Jumala antakko. Eli tällaisia tervehdyksiä on hengellisissä yhteisöissä. Joskus joku ihmetteli, että minkä tähden niille lestadiolaisille vain sanotaan Jumalan terve, miksei kaikille sanota. No se on sellainen sisäpiirin juttu, että siinä niin kuin se yhdistää, se tervehdyskin yhdistää uskovia toisiinsa. Raamattu kehottaa meitä tervehtimään toisiamme. Tervehtikää toisianne. Meidän pitäisi niin kuin olla iloisia, kun me näemme toisen uskovaisen jossakin. Tervehtiä häntä. Jumalan terve tai Jumalan rauhaa tai terve tai hyvää päivää ja mukava nähdä sinua. Ja se on osa meidän hengellistä elämäämme. Tiedätkö mitä? Meidän ei pidä tervehtiä ainoastaan sisariamme ja veljiämme. Meidän pitäisi oppia tervehtimään myöskin pelastumattomia läheisiämme. Heitäkin on hyvä tervehtiä. Me emme välttämättä voi tervehtiä heitä Jumalan rauhalla. He eivät ehkä ymmärrä sitä. Totta kai voit sanoa, mutta voi olla, että jäät vaille vastakaikua. Toivo Haapala, edesmennyt Jyväskylän helluntaiseurakunnan johtaja, kertoo kirjassaan Helluntai toivo siitä, kuinka hän oli työssä Mikkelin helluntaiseurakunnassa. Hän oli vähän ajatuksissa ja hän soitti Länsi-Savo-lehteen ilmoittaakseen tulevat tilaisuudet. Hyvin iloisesti hän sanoi puhelimeen, täällä on Toivo Haapala Mikkelin helluntaiseurakunnasta. Jumalan rauhaa. Tuli pitkä hiljaisuus langan toisessa päässä. Ja muutaman halon jälkeen sitten tämä virkailija heräsi niin kuin henkiin. Ja samana päivänä Toivo meni vielä käymään tuossa toimituksessa ja siellä oli iso rivi naisia, jotka hymyillen katselivat, että sieltä se Herra Jumalan rauhaa nyt saapuu. Kyllä sinä voit yrittää tervehtiä Jumalan rauhalla, mutta saattaa olla, että ei ehkä sinua ymmärretä. Meidän tulee tervehtiä ja pyrkiä tervehtimään myös pelastumattomia ihmisiä. Emmehän me nyt kaikkia voi tervehtiä. Jos sinä menisit tuolla paikallisessa kaupassa kaikkia tervehtimään, niin ihmiset katsoisivat, että tuo on niin kuin hiukan omituinen tyyppi. Mutta tervehdi siinä kohtaa, missä voit tervehtiä. Jossain hammaslääkärin vastaanotolla nyökkää ihmisille tai lenkkipolulla tervehdi, vaikkei sinua tervehdittäisikään. Osoita, että sinä välität, sinä tunnistat tuon ihmisen. Se voi olla portti johonkin suurempaan. Se voi olla portti johonkin isompaan. Se voi jopa johtaa tuon ihmisen uskoon tulo jossain vaiheessa. Tiedätkö, että sinä olet Kristuksen kirje?
millä kirja aloitetaan. Ainakin ennen se aloitettiin tervehdyksellä. Me kirjoittelimme vuosikymmeniä sitten Annukan kanssa kirjeitä ja terve, rakas, terve, kulta tai jotain muuta vastaavaa. Se alkoi tervehdyksellä. Ja sinäkin voit Kristuksen kirjeenä tuolla maailmalla kulkiessasi aloittaa tervehdyksellä. Siitä voi tulla jotain suurempaa. Valitettavasti maailma ei aina hyväksy meitä. Usein maailma suhtautuu meihin hyvin penseästi. Maailma voi mitätöidä jopa meidän rakkauden osoituksemme. Joitakin aikoja sitten eräs toimittaja ja musiikkikriitikko kirjoitti Helsingin Sanomiin, joka on muuten aika lailla jumalankielteinen lehti, 5 sivun jutun, jossa hän käsitteli rippikoulua. Hän oli aikoinaan käynyt Kansanraamattuseuran rippikoulun. Joku hänen uskonnollinen ystävänsä oli ohjannut hänet sinne. Tuolla rippileirillä tämä nykyinen musiikkikriitikko tuli uskoon. Hän sanoi, että siellä oli niin rakkaudellinen ilmapiiri ja siellä tuntui, että kaikki vaikeudet ja hankaluudet halattiin pois ja hän tuli uskoon. Hän meni niin pitkälle, että hän lähti jopa isoseksi seuraaville leireille ja siellä hän sujuvasti sitten kertoi Jeesuksesta nuorille, ottakaa Jeesus vastaan. Nyt tuossa lehdessä hän totesi, että se oli kaikki vain psykologiaa. Ei hän koskaan oikeasti uskoon tullut, se oli vain se ilmapiiri. Ja sitten tuli toinen selittävä tekijä, kun hän sanoi, että minä yritin isosena ja uskovana suorittaa sitä roolia, kun olin kympin tyttö. Eli toisin sanoen, hän tajusi, että tässä on nyt hänen tilaisuutensa loistaa. Jos hän tulee uskoon, hän voi ikään kuin esiintyä ihmisten edessä ja puhua heille ja päästä pari porrasta korkeammalle. Ja olen pannut merkille, että tuo kyseinen toimittaja, kun hän on aamu-tvn paneeleissa, hänen täytyy aina saada olla toimittajan, haastattelijan vieressä ja aina sanoa ensimmäiset sanat. Eli se tulee hänen luonteestaan. Aina sanoa ensimmäiset sanat. Ja tässäkin tilanteessa hän tuli uskoon ilmeisesti vain siksi, että hän saisi olla se, joka esiintyy ja puhuu, mutta se ei kestänyt, koska se oli vain psykologia. Ei siinä ollut, niin kuin hän itse sanoi, pyhä henkeä ollenkaan. Ja tuo kirjoitus oli rippikoulua kohtaan aika kriittinen, niin kuin ajatella saattaa. Ja joku hänen kollegansa oli myöhemmin sanonut, että sinä jouduit sellaisen rakkauskylvyn kohteeksi. Sinä jouduit sellaisen rakkauskylvyn kohteeksi. Ajatelkaapa tätä nyt pieni hetki. Me kristityt, me yritämme osoittaa rakkautta, kun Jeesus käski osoittaa rakkautta. Me yritämme osoittaa ihmisille välittämistä, me koitamme tervehtiä heitä, me yritämme lähestyä heitä. Ja meidät teilataan sanomalla, että tuo on vain sellaista rakkauskylvetystä. Eräs toinen entinen iskelmälaulaja, joka myöskin hetken pyörähti hengellisissä vapaissa kuvioissa, sanoi, että vapaissa suunnissa on sellaista rakkauspommitusta. Että tarkoittaa sitä, että me niin kuin rakastamme ihmisiä yhteisöömme ja sen jälkeen ei ole mitään väliä. Saavat olla miten haluavat. Minä en tunnista tällaista helluntai-seurakuntaa. Minä en tunnista tällaista helluntai-herätystä. Mutta tästä maailma joskus ja aika useinkin meitä syyttää. Media usein antaa sellaisen kuvan, että ne seurakunnat, siellä ne kalastelevat ihmisiä saadakseen kaapattua heidän sielunsa, varastaakseen heidän identiteettinsä ja heidän omaisuutensa. Tällaista kuvaa luodaan tänä päivänä kristillisyydestä. Ikään kuin me olisimme maailman vaarallisimpia otuksia. Tekisi mieli kysyä siltä musiikkikriitikolta, joka tuon kirjoituksen laati, että onko se toinen vaihtoehto sitten parempi? Onko tämä maailma jotenkin parempi? Tämä maailma, joka ei oikeasti rakasta. Tämä maailma, joka vihaa, joka menee koko ajan huonompaan suuntaan, joka raiskaa, tappaa,
turmelee ja pilaa kaiken hyvän. Onko tämä maailma niin kuin sitten parempi vaihtoehto kuin seurakunta, joka yrittää osoittaa Jumalan rakkautta ihmisille? Tällä tavalla meihin kuitenkin suhtaudutaan. Jos me emme osoita rakkautta, meistä sanotaan, että me olemme kylmiä ja välinpitämättömiä. Ja jos me koetamme osoittaa rakkautta, sanotaan, että se on sitä rakkauspommitusta, se on sitä rakkauskylvetystä, kun ne koettavat saada teitä ansaan. Tiedätkö, että tällaista ajattelua on tässä maailmassa ja media, suuret sanomalehdet, ruokkivat sitä. No ei se mitään ihmeellistä ole. Jeesus sanoi, että jos maailma teitä vihaa, se on vihannut minua ennen kuin teitä. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Mutta minä haluan sanoa sinulle, että älä sinä lakkaa osoittamasta rakkautta tämän maailman ihmisille sen tähden, että tällä tavalla näistä asioista uutisoidaan. Tervehdi sinä, osoita sinä rakkautta. Maailma katselee meitä. Luen Eero Huovisen kirjasta Pappi sivulta 62 pienen pätkän. Lähtemättömästi mieleeni on jäänyt ruokatuntikeskustelu kesätyöpaikalla Pakilan kansakoulun pihamaalla 1960-luvun alkuvuosina. Helsingin kaupungin rakennusviraston puutarhaosaston iskuryhmä työkaluineen oli maastoutunut ruokatunnille piiloon veronmaksajien silmiltä syömään voi leipiään. Joukkomme kului tumma ja tulinen kansannainen, elämää ja maailmaa nähnyt, viisas, älykäs ja sananvalmis. Harmittaa, etten enää muista hänen nimeään. Naisella riitti tarinaa muiden hauskuutukseksi ja nuorempien sivistämiseksi. Yksi opetus on syöpynyt mieleeni. Älä papin planttu koskaan jätä sanomatta päivää. Varoitukseksi hän kertoi kokemuksiaan Hermannin seurakuntatalon rakennustyömaalta. Siellä oli viikoittain rakennustoimikunnan kokous, johon alan ihmisten lisäksi tuli myös kirkon edustajia, pappeja ja ajan tavan mukaan mustissa. Osa heistä kulki tärkeänä ohi tervehtimättä työväkeä. Merkki välinpitämättömyydestä. Tässä ei nyt ole kysymys pelkästään luterilaisista papeista, vaan myös helluntaipastoreista ja oikeastaan meistä kaikista. Älä kulje ihmisen ohi tervehtimättä, jos voit tervehtiä. Älä osoita välinpitämättömyyttä, osoita välittämistä. Maailma seuraa meitä. Ja jos me haluamme osoittaa heille Kristuksen rakkautta, me voimme osoittaa sitä tervehtimällä heitä. Siitä se alkaa. Olen joskus vähän säälitellyt noita luterilaisia pappeja, kun varsinkin pienissä kaupungeissa 80% ihmisistä kuuluu heidän seurakuntaansa. Millään tavalla he tervehtivät niitä ihmisiä, kun ei ihan kaikkia voi tervehtiä, mutta ovat kuitenkin heidän lampaitaan. Se on varmaan osittain kiusallinen tilanne. Helluntaipastori pääsee tässä suhteessa vähän helpommalla. On tärkeää, että me tervehdimme toinen toisiamme. Ja on tärkeää, että me tervehdimme myöskin niitä, jotka eivät ole uskossa. Osoitetaan heille välittämistä, osoitetaan heille rakkautta. Se lähtee tervehtimisestä. Sinä olet Kristuksen kirje, ja kirje alkaa aina tervehdyksestä. Tervehditään toisiamme, tuodaan välittämistä ja rakkautta Jumalan sydämeltä. Rukoilemme. Ja tänään me saamme tietysti muistaa Israelia, joka on vaikeissa tilanteissa. Ja haluan, että muistamme myöskin erästä perhettä, jonka poika on joutunut henkirikoksen uhriksi. Onko teillä rukous- tai kiitosaiheita tänään? Meillä on täällä ystäviä, jotka haluavat, että heitä muistetaan. Ja tämäkin käden nosto, se tulee Jumalalle ja hän tuntee ja näkee ja tietää. Herra, me kiitämme siitä, että olemme saaneet tämän hetken täällä tänään viettää. Herra, kiitos siitä, että siunaat jokaista ystävää täällä, hänen tarpeissaan, hänen tilanteissaan. Jos tätä lähetystä katsoo joku, joka apua kaipaa, niin sinä heidätkin huomioit, Herra. Ja jos joku katsoo, joka ei sinua tunne, anna se armo, että hän löytäisi tien sinun yhteyteesi. Sinä, Herra, haluat tervehtiä meitä. Sinä haluat tervehtiä meitä.
Kiitos siitä, että olet antanut meille sanasi tervehdykseksi, voimme sitä lukea ja sitä seurata. Sinä myös autat meitä meidän elämämme vaikeuksissa, sinä nostat kannat ja sinä pelastat. Kiitos siitä, että autat itse kutakin hänen tilanteessaan. Annat rohkeutta, lohdutusta, varjelusta ja kaikkea apua. Voit myös koskettaa niitä elämän alueita, joissa sinun apuasi erityisesti tarvitaan. Siunaamme todella Israelia, siunaamme niin, että siellä tulisi rauha, Herra. Sinä näet nuo molemmat osapuolet, näet palestiinalaiset, sielläkin on paljon kuolemattomia sieluja. Suuret määrät, Herra. Auta niin, että mahdollisimman vähän tulisi näitä ihmisuhreja, ettei enempää, vaan rauha saataisiin. Auta Israelin hallitusta, auta päättäjiä tekemään oikeita ratkaisuja. Herra, me tiedämme, että tämä on myös henkivaltojen taistelua, sitä ennen kaikkea. Siunaa tuota perhettä, joka on kokenut tämän tragedian, Herra. Lohduta heitä, auta heitä, vahvista heitä, Herra. Tue heitä kaikella armollasi. Kiitos siitä, että olet heidän kanssaan. Saamme kaikissa tilanteissamme turvautua ja tukeutua sinuun. Ja sinä viet meidät ylitse. Kiitos siitä, että sinä viet, Herra, jokaisen ylitse. Sinä viet perille saakka. Pyhässä nimessäsi. Aamen.